Hyvää iltaa. Tämä on ollut suuri päivä Suomen talousrikoshistoriassa. Arto Merisalolle 6 vuoden vankeusrangaistus. Myös Ilkka Kanerva sai ehdollista vankeutta. Sen sijaan Kyösti Kakkonen putosi Linnan tähdet jatkoäänestyksestä. Hän on tänään haastattelussa täällä, kuten myös Arto Merisalo sekä sen lisäksi tässä sohvalla Suomen yksi menestyneimmistä kirjailijoista, Finlandia-palkittu Sofi Oksanen. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Niin, hyvää päivää, Arto Merisalo. Hyvää päivää, hyvää päivää. Tänä aamuna kello 8 tuli tieto siitä, että tulee 6 vuoden kakku. Miten, kun sait tämän tiedon vastaan, niin kerro, miten se meni käytännössä? No, täytyy sanoa, että tietokoneen ääressä, kun istuin, niin oli hyvä, että istuin. Että toki olin henkisesti varautunut siihen, että tästä tuomio tulee, ja juristit ovat sen verran viisaita, että ovat jo ennakkoon vähän niin kuin varoittaneet, mutta että tämän laatuinen tuomio, niin se oli kyllä totaalisesti yllätys, että onneksi oli tuoliselän selän alla ja takapuolen alla. Mutta jos mä olisin tuossa tilanteessa varmaan purskahtanut itkuun. Tuliko sulla itku? No, ei itku tullut, mutta täytyy sanoa näin päin, että ei ollut ilo ylimmillään kyllä mitenkään, että kyllä mieli on ollut aika matala, voi sanoa ihan suoraan, että ei tässä nyt olla riemusta kiljahdeltu, mutta valitettavasti tällaista on elämä, että eihän tälle mitään voi, että Helsingin käräjäoikeus on puhunut ja päätöksensä tehnyt. Oliko päätös sillä tavalla oikean suuntainen, että kuitenkin myönnät tehneesi jotain rikollista ja oli hyvä, että siitä tämmöinen tuomio tuli? No, ei nyt ihan noinkaan. Mä sanoisin näin päin, että varmaan on tehty virheitä, huonoja ratkaisuja ja vääriä valintoja. Mutta onko rikoksia tehty? No, ne on eri asia kuin huonot valinnat. Ei. Mä sanoin, että sen tähden mä olisin ollut valmis ottamaan kyllä tuomion vastaan niin kuin ihan sillä mielellä, että jos tietoisesti tietäisin, että olisi tehty rikoksia, mutta tässä tapauksessa on pakko sanoa näin, että ei päätös ollut valitettavasti meidän näkökulman mukaan oikea, vaan kyllä täytyy sanoa näin päin, että kaikki se näyttö, mitä me esitimme oikeudelle, todistajia oli monta kymmentä, oli uusi erityistilintarkastus ja muuta, niin kaikki ne jäi huomiotta, että kyllä tämä meni ihan, syyttäjään pakko onnitella ja pesähoitajia ja muita, että tämä meni heidän käsikirjoituksen mukaan ihan tarkkaan. Arto Merisalo, onko hammasharja ja vaihtokalsarit jo pakattu? Kyllä, kaikki on pakattu, että mä olin oikeastaan jo niin kuin eilen tein henkisen valmistautumisen, että lähtö tulee, että jotenkin arveli, että tämä juttu on niin julkinen ja sen verran raju tämä kokonaisuus, että kyllä jotain tällaista niin kuin itse asiassa ilmassa oli, että kyllä tavallaan kassi oli pakattu jo eilen illalla. Okei. Mutta hyvää päivänjatkoa kaikesta tästä huolimatta ja voimia. Kiitos paljon. Hyvää jatkoa. Hyvää jatkoa. Hei. Näin siis Arto Merisalo, jolle tuli tänään 6 vuoden kakku. Sitten joutui istumaan varmaan kuin puolet, mutta se on kuitenkin aika kova rangaistus. Eli jos haluatte esimerkiksi päästä helpommalla, niin pikaistuksessa tehty tappo, niin siitä tulee ilmeisesti pikkusen vähemmän, monesti ainakin. Näin se näyttää olevan. Siis. Mutta ei siis, totta kai hyvä, että tuomitaan, ja talousrikoksissa pitää tuomita myös, ja se on hienoa, että tämä asia on selvitetty eteenpäin. Meillä on myös Kyösti Kakkonen, joka ei saanut tuomiota. Hän on tänään myöskin haastattelussa tässä ohjelmassa. Siis meillähän on Suomessa, jos katsotaan vähän päivän uutisia, niin suuri ongelma, joka on paljon suurempi ongelma kuin nämä kaiken maailman vaalirahakohut ja muut. Nimittäin Yle kertoi nettisivullaan, että Suomen uusin ongelma ovat menestyjät. Niin siis, eikö niin, että se on ongelma, että menee liian hyvin jollakin ihmisillä? Kyllä. Tampereen yliopiston dosentti Matti Rimpelä kertoo Ylen haastattelusta, se on iso juttu, että hän on ollut pitkään huolestunut siitä, että miten käy niille, jotka on edennyt viimeiset 20 vuotta noususuhdanteessa, ja Suomella on mennyt hyvin, ja näiden 40 elämänkriisit saattaa johtaa tämmöisiin katastrofiratkaisuihin, kuten nyt esimerkiksi Boulevardin surmat, perhesurmat. Siis tässä on aika voimakas mun mielestä tämä syy- ja seurausyhteys, että ihmisillä menee hyvin,
niin se aiheuttaa siis perhesurmia. Joo, että parikymmentä vuotta on mennyt hyvin. Mä vetäisin tämän, tiedätkö, vähän pidemmälle. Mm. Useinhan nämä ongelmat alkaa jo ala-asteella. Se on totta. Sä saat kokeista hyviä numeroita. Mm. Mun luokalla esimerkiksi yksi Matti, joka pärjäsi pirun hyvin. Se sai hyviä numeroita koulussa. Älä vaan sano, että se on nyt lääkärinä Espoossa ja Audilla. Ei, kun juristi. Voi ei, juristi. Joo, ja Mersulla. Eikä. Nyt mä odotan koko ajan sitä uutista, milloin se mun hyvä luokkakaveri Matti, tiedätkö, se on totta. Paperheensä. Se on, kun lukee alibia usein, niin se näkee, että siellä on lähinnä vauraita ihmisiä, jotka on murhannut toisiaan. Siis kodit näyttää siltä, kun ne olisi stylattu Glorian kotilehteen. Siellä on designhuonekaluja, kaikkea muuta vastaavaa. Hirveän harvoin siellä on alemmista sosiaaliluokasta, esimerkiksi ei-menestyneitä ihmisiä. No se on, joskus mä oon nähnyt, mutta on se tosi harvoin. Tää on niin vaarallista oikeesti. Vanhemmat, tarkkailkaa. Niitä voi alkaa tulla pikkuhiljaa kymppejä kokeesta. Se usein niin, alkaa tällaisesta. Se alkaa, saattaa kasin keskiarvon yläpuolella mun mielestä jo. Kannattaa huolestua ja selvittää. Koulupäivän jälkeen mennään omaan huoneeseen, luetaan läksyä. Niin. Kannattaa vähän katsoa, että mitä siellä omassa huoneessa kyllä tapahtuu. Matti Rimpelä. Get a life. Oikeesti. Musta tuntuu, että kysymys on vaan kateudesta. Niin kysymys on tämmöisestä 60-kymppisestä miehestä, joka on elänyt ankean nuoruuden. Siis onhan se hirveetä, kun omassa nuoruudessa piti syödä äidin tekemää pahaa ruskeata kastiketta ja kuunnella isän vittuulua siellä jossain kainulaisessa pirtissä. Ja nyt nuo nuoret vetää fetasalattia ja sushia jossain terassilla. Niillä menee vaan hyvin, niillä on kivat autot, ei tarvitse ajaa jollain vanhan ladalla niin kuin ennen. Ja pornografiaa saa nykyään ilmaiseksi netistä. Matin nuoruudessa piti pyöräillä R:lle vastatuulessa häpeillen. Siellä oli kuitenkin joku naapurin täti myymässä. Pyöräsieluvaihteita. Niin, oli ylämäki. Niin, kaikki päin helvettiä. Kyllä. On se hirveetä, kun ihmisillä on mennyt viimeiset 20 vuotta Suomessa ihan hyvin. No otetaan toinen ihminen. Otetaan nyt, tasapainotetaan. Ilkka Kanerva leime kauhean hyvin. Ei mene, ei mene. Voi vitsi. Meillä oli äsken toi Merisalo-haastattelussa. Mä en oikein osaa siihen kommentoida mitään. Mä en osaa suhtautua, että miten Arto Merisaloon pitäisi nyt suhtautua. Mä uskon, että aika moni ainakin inhoaa häntä tällä hetkellä. Siis sen takia poliitikoista esimerkiksi, että on alkanut hengailla hänen kanssaan. Siis Ilkka Kanerva, mä jotenkin symppaan häntä. Siis mulla on semmoinen fiilis, että Ilkka Kanervahan on vähän niin kuin Suomen Bill Clinton, paitsi ilman älyä ja karismaa ja menestystä. Mutta kuitenkin, että siinä on jotain samaa. Niin sitä mieltä, että Ilkka Kanervalla ei ole älyä eikä karismaa? En mä sitä tarkoita. No siis monet näistä vanhan liiton poliitikoista, Erkki Tuomio ja Ben Zyskowicz, Paavo Väyrynen, Mauri Pekkarinen, ne on ihan hemmetin skarppeja. Musta tuntuu, että Ilkka Kanervan ydinosaamisalue on ollut jossain vähän muualla. Hän on sosiaalisesti lahjakas. Vähän niin kuin mä oon sisäisesti komea. Tunneälykäs ihminen. Mutta Ikehän on tavallaan silleen, niin kuin se surffaa siinä, tiedätkö, aallon harjalla. Mm. Se on niin kuin se tasapainoilee. Mä jotenkin pystyn lukemaan Ilkka Kanervaa, että sillähän meni elämässä tosi hyvin. Mm, niinpä. Se pääsi ulkoministeriksi vuonna 2007. Ja. Asiat oli hienosti ja se on tehnyt pitkän poliittisen uran. Mm. Ihan siis jo nuorena poliitikkona hän niin kuin selkeästi osoitti tällaisia niin kuin merkkejä pärjäämisestä. Mutta sitten vuonna 2008 Ike astui lentokoneeseen. Ja voi että, jos siellä olisi vaan sattunut olemaan joku esimerkiksi kirjallisuuden opiskelija Helsingin yliopistosta, niin silloin me oltaisiin saatu tämmöinen ranskalaistyyppinen niin kuin rakastajatar-juttu, mutta kun se oli vääränlainen, niin totta kai älymystö siitä raivostui. Miksi siellä piti olla Saariselän koneessa Johanna Tukia? Niinpä. Tämä on musta hauska tämä pätkä, kun katsotaan nyt, kun ihminen puhuu, miten se sanotaan, väritettyä totuutta, muunneltua totuutta. Siis tässä kysytään Ilkka Kanervalta, tämä kommentti kaatoi hänet silloin. Tässä kysytään Ilkka Kanervalta siitä, että onko hän lähetellyt tekstareita. Ja idag kommer vi publicerat som att ni har sänt en hel del SMS-uppgifter till en kvinna. Har ni någon kommentar till de här uppgifterna? Nej, inte alls. Stämmer de här uppgifterna? Nej, tack. Nej, tack. No sen jälkeen kävi ilmi, että oli tässä jotain perää. Sitten on tullut vaikka mitä kohu ja hän on tökkinyt julkis pornotähtiä Facebookissa nyt ihan viime aikoina. Ja Ilkan ongelma on se, että hän vaan tykkää liikaa naisista. Mm. Hän ei voi itse. Hänellä on liikaa rakkautta. Tiikeri ei pääse raidoistaan. Mä en väittäisi, että hän ei olisi älykäs, vaan hänen ongelma on se, että hän ei pääse raidoistaan. Kyösti Kakkonen tänään vielä haastattelussa. Sen lisäksi Suomen menestyneimpiä kirjailijoita Sofi Oksanen täällä heti katkon jälkeen. Puhdistusleffaa tehdään ja kirja on myynyt maailman noin 16 miljardia kappaletta. No tää oli ehkä vähän liioittelu, mutta onko se maailmassa liioitellaan pikkusen? Mennään katkolle.
Tervetuloa takaisin Tuomas Enbuske Talk Show'n pariin. Ja tätä kirjaa siis ei Suomessa uskallettu kustantaa 70-luvulla, koska ajateltiin, että se vahingoittaa Suomen ja Neuvostoliiton suhteita. Ja tietysti jälkiviisaus on helppoa. Se on helppoa ajatella, että olisi tehty toisin silloin. Mutta nyt joka tapauksessa Sofi Oksanen on kustantanut tämän Vankileirin ja saariston. Ja kun sä mietit aikaa 70-luvulle, niin ymmärrätkö yhtään sitä, että miksi tätä ei silloin uskannettu kustantaa? Tässä ei mitään nyt niin paha olekaan muuta kuin, että tässä kerrotaan, mitä Neuvostoliitossa oikeasti tapahtui. Joo, ja toi on todennäköisesti yksittäistä kirjoista eniten vaikuttanut Neuvostoliiton romahtamiseen. Ja no, siis ne oli isoja panoksia ja onhan Lex Nokiakin vaikuttanut sananvapauskysymyksiin Suomessa, että tämä oli itse asiassa eräänlainen, tämä oli Lex Kulak, kenties niinpä, voi sanoa. Ei kun toi on hyvä juttu, kun sä nyt just sanot, kun mua ärsyttää aina semmoinen, että ajatellaan, että me eletään nykyään jossain täydellisessä maailmassa ja ennen ihmiset oli hölmöjä. Aivan. Että Lex Nokia esimerkiksi, niin se oli sinänsä vaaraton juttu, mutta se oli vaan periaatteellisesti väärin. Se oli kyllä. Että voitaisiin käyttää myös väärissä tarkoituksissa. Se oli juuri näin. Yhtiöiden oikeus tarkkailla meidän niin kuin, sähköpostiliikennettä aivan, esimerkiksi. Aivan. Vaikka sitä ei ole käytetty, mutta se on periaatteena väärin. Niin, ja sitä olisi voitu käyttää, ellei ihmiset olisi nostanut siitä älämölöä. Että muutenhan niin kuin kirjoja julkaistiin huomattavasti vapaammin, mutta tämä oli poikkeustapaus, että kirjastojen hallitukset kokoontuivat pohtimaan, voiko sitä ottaa valikoimiin, kustantajat kieltäytyivät ja lopputuloksena oli, että sitten ruotsalainen kustantamo julkaisi ensimmäisen osan Ruotsissa. Ja se on siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, että siitä tuli suomettumisen symboli, joka myöskin sai aika paljon tällaista kansainvälistä huomiota sitten kyllä. Niinpä, ja siis yleensä ottaa, jos kirja olisi julkaistu eikä siitä olisi mitään meteliä pidetty, niin harva olisi välttämättä edes huomannut sitä. Niin. Näinhän siinä monesti käy. No sepä juuri. Yritetään kieltää jotain kirjaa, niin sit vasta kohu nouseekin. Mutta siis nyt vastustettiin jälkiviisautta, joo. Mutta että jos vähän nyt pilkataan niitä 70-lukulaisia, siellä kuitenkin kaiken maailman niin kuin Sinikka Sokat ja Kaiju Deniukset ja muut sanoo, että edelleenkin haastatteluissa, että vitsi, me oltiin kuitenkin hyvän puolella pahaa vastaan ja oltiin yhteisöllisiä ja tehtiin kivaa, että käytiin vähän DDRS-laulufestareilla, se oli kivaa, niin miten siihen pitäisi suhtautua? No mielelläni annan ihmisten pitää hyviä muistoja nuoruudestaan, mutta siis suomettuminen oli myös opportunismia. Se oli oman uran edistämistä monelle ja myöskin, ja silloin ei puhuta ehkä enää aatteellisuudesta, vaan yksinkertaisesti opportunismista. Ja opportunismi on semmoinen kysymys, että sitähän tapahtuu tänäkin päivänä ja siinä mielessä se on myös semmoinen asia, joka kannattaa purkaa, niin, jotta ei jouduttaisi samoihin tilanteisiin tulevaisuudessa, jotta tämä sukupolvi ei joutuisi vastaamaan lastenlapsille, että miksi te teitte niin ja miksi te varmasti niin, joudutaan. Ihan varmasti joudutaan, mutta et mua kiinnostaa tietää, että miksi he toimivat sillä tavalla, kun toimivat ja miten he saattoivat olla niin äärettömän sokeita. Vai olivatko he sitten sokeita vain julkisesti ja oikeasti eivät sisimmässään olleet. Mutta sitä mä oon aina ihmettellyt, siis mä ymmärrän sen, että sitä kutsutaan nimellä kognitiivinen dissonanssi, eli sitä näkee mitä haluaa nähdä. Me kaikki syyllistään siihen, siinä ei ole mitään, mutta onhan se ihan ihmeellistä, että ollaan todella huolestuneita Vietnamin asioista ja Afrikan asioista. Ja sitten tästä on 80 kilometriä Viroon, sun tavallaan toiseen kotimaahan, joka eli diktatuurialla. Ja sitten ei sanota mitään. Miten semmoinen kulttuuri syntyy? Sehän on ihan järkyttävää, vaikka tämä onkin jälkiviisautta. Niin, no Neuvostoliitto oli taitava propagandassaan. Se täytyy kyllä antaa pisteet siitä, että olivat taitavia, se propagandan työ näkyy siis yhä senkin jälkeen, kun valtiota ei enää ole olemassa. Et se on siinä mielessä propagandan kauaskantoisuus on myös asia, joka kannattaa tutkia oikeasti. Et se vaikuttaa mieliin. Itse sensuuri on myös sellainen, että sukupolvet alkavat sensuroida toisiaan, vaikka se varsinainen syy onkin kadonnut. Mikä on nyt sun mielestä semmoinen, mitä sensuroidaan tai mistä ei uskalleta puhua? Tietysti tämä on vähän paradoksainen kysymys, koska me ei uskalleta sitä sanoa sitä varmaan, kun me ollaan itsekin itse sensuurin, niin, me ei vaan tajuta sitä. No ehkä siis, jos ajatellaan poliitikkoja, niin harva poliitikko on kiinnostunut oikeasti kertomaan, että kuinka paljon erilaiset talouskysymykset vaikuttavat heidän kannanottoisiinsa vaikkapa ihmisoikeuskysymyksissä. Että on aika paljon sellaisia kauppakumppaneita, joilla on todella pahoja ongelmia. Ja sitten ihan Euroopassakin Valko-Venäjä, Venäjä, sananvapauskysymykset, niin Niin. Tässä on tiukat taloudelliset ajat, että ei nyt, otetaan ne hyvin aikoina sitten nämä taloudelliset kysymykset. Nyt täytyy saada kauppa rullaamaan. Mutta on tietynlaisia symboleja. Esimerkiksi, no otetaan nyt vaikka hakaristisymbolit, on ehdottomasti absoluuttisesti väärin.
jos sellaisen kanssa kulkee tuolla Kallion kadulla, niin varmasti se on selkeästi provoa. Mutta sitten siellä saattaa nähdä sirppuja ja vasaraa, esimerkiksi Che Guevara-paitoja. Ja Che Guevara on tämmöinen vallankumouksen symbolityyppi, joka myös esimerkiksi pisti homoja keskitysleirille, pisti uskovaisia keskitysleirille, oli muutenkin niin kuin hemmetin aggressiivinen tyyppi. Ja se on tämmöistä rauhaa rakastavien tyyppien paidassa. Joo. Mitä tunteita se herättää sussa, kun sä näet sen? Jälleen herää kysymys siitä sinisilmäisyydestä ja myöskin sokeudesta, että länsimaissa oli ja on vieläkin hyvin romanttinen käsitys siitä, että mitä reaalisosialismi ja reaalikommunismi oikeasti tarkoittavat. Et kyseessähän on ideologia, joka oikeasti pyrkii siihen, että tiettyjä ihmisryhmiä poistetaan. Tietyt ihmisryhmät ovat siis likvidoitavissa. En kyllä voi kannattaa sitä, että heistä yritettäisiin tehdä jotenkin sympaattisia symboleita. Tässä on siis tämä vankileirien saaristo, jonka Sofi on nyt kustantanut. Siis eihän tämä mitään varmaan rahan painamista ole tämä kirjojen kustantaminen. Siis, ei, ei. Siis otat sä tästä takkiin vai saat sä tästä rahaa? Teet sä tämä vaan kulttuuritekona vai no siis alun perin niin tietenkin siis riski on minun ja tämä oli aika kallis tuotanto, mutta kustantamojen tehtävä ja kirjailijoidenkin tehtävä myös tukea kulttuuria ja suomen kielistä kulttuuria, että on kirjoja suomeksi. Mutta tässä on mahtavaa, sulla on kuitenkin tämmöisen perusvasemmistolaisen kirjailijanäkemykseen niin kuin ero, koska ihmiset hirveän usein valittaa, että toisten pitäisi tehdä se. No toista, joo. Mutta sä teet sen itse. Joo. Mutta tämä on musta mielenkiintoista, siis tämähän, tämä kirja, mikä tässä on, niin tämähän ei ole kirja, vaan tämä on siis sun käsilaukkus. Joo. Saanko tämän avata? Saa avata, okay. Kyllä. Tämä paljastaa. Mitäs kaikkea? Täällä on sun vanhanmallinen kännykkä, vähän meikkejä ja tupakkaa. Joo. Sofi, sun pitäisi luopua tupakoinnista. Ihmisillä pitää olla paheita ja se on selvä. Paljonko palaa? Onkohan nämä semmoisia asioita, joita ei kannata keskustella, mutta siis en suosittele tietenkään ketään tupakalla. Mietit sä koskaan sitä, että sä tuet ylikansallista suuryritystä, kun sä poltat? No. Niin kuin Aki Kaurismäkikin muuta, joka on suuri kapitalismin vastustaja, mutta hänkin tupakoi. Se on totta. Mutta se, miksi käsilaukkoa tässä esiteltiin, oli kuitenkin siis syy, että meillä ei ole fyysistä kirjaa, koska painos on loppu. Että ainakin jonkin verran sitten siitä fyrkkaa tulee. No siis kyllä niin kuin, jos nyt alkaa mennä sillä tavalla hyvin, että en varmaan enää ota takkiin. Okei. Okay. Toivon mukaan. Jatkakaa katkon jälkeen. Ja meillä on siis silloin haastattelussa Kyösti Kakkonen, joka vältti linnatuomion Arto Merisalolle siis 6 vuotta. Hän oli tänään aikaisemmin haastattelussa tässä ohjelmassa. Hän kertoi, että on jo hammasharja ja kalsarit pakattu, eli oli nöyränä menossa sinne. Mutta Kyösti Kakkonen katkon jälkeen, miten hän kommentoi, onko hän esimerkiksi tekemisissä Arton kanssa. Niin tästä lisää katkon jälkeen. Ja Sofi Oksanen jatkaa täällä vielä. Tervetuloa takaisin. Tämä on ollut siis suuri päivä Suomen talousrikosten historiassa. Arto Merisalolle 6 vuotta linnaa. Myös Ilkka Kanerva sai ehdollista vankeutta, mutta Kyösti Kakkonen liikemies vapautettiin. Kyösti Kakkonen, pitääkö nyt onnitella? No, kiitoksia ensinnäkin ja hyvää päivää. Päivää. Se on tietysti näkökulmakysymys. Kaiken kaikkiaan tärkeää varmasti, että tämä pitkäaikainen vetvuminen ja latvuminen saatiin vihdoinkin päätökseen. Tämä prosessi on ollut tuskallisen kiusallinen ja kestänyt jo monia vuosia. Ja tietysti kun oikeusvaltiossa aina päätökset tavallaan ainakin pyritään tekemään mahdollisimman nopeassa aikataulussa, tämä median aikaisama, alun perin aikaisama iso juttu, niin ainakin toivon niin, että omalta osaltani on nyt sitten ohi. Niin sun, hyvä, sinun osaltasi se on nyt siis ohi. Et saanut tuomiota, mutta tästä tuli aika kovat tuomiot niille, jotka on tähän todettu syyllisiksi, niin oliko mielestäsi nämä tuomiot kohtuullisia tai jopa oikeita? Niin, tuomiot ovat todella kovia. Se, että nyt pitää muistaa, että siinä on 4 eri haaraa. Ja tämä haara, jossa minä
olen antanut vähän tämmöisessä kaiken varalta sivuroolissa mukana, niin liittyy tähän Ilkka Kanervan syntymäpäiväjuhlaan. Ja kyllä tämä niin kuin ratkaisu on niin kuin demokraattisen oikeusvaltion oikeuskäytännön mukainen, oman ymmärrykseni oikeustajuuden mukainen ja sen suuntainen, mitä siinä niin kuin oltiin odottamassakaan. Tietysti tämä hämmästyttävää, että olin tietysti yllättynyt ja hämmästynyt, että olin tässä ylipäänsä mukana, mutta nyt tämän kaiken jälkeen, niin okei, tämä on kuitenkin tämä asia käsitelty. Mutta varmasti nyt kivi tipahti sydämeltä ja saat nukuttua taas ensi yönä. Hyvää päivänjatkoa, Kyösti Kakkonen, sinne. Ja Kyösti Kakkonen siis, häntä ei tuomittu. Tosin kuin Arto Merisalo, joka sai 6 vuotta, ja hän oli aikaisemmin tänään haastattelussa tässä ohjelmassa. Hän sanoi, että hän osasi odottaakin tätä, vaikka oli sitä mieltä, että on syytön, mikä on vähän jännää. Mutta tämmöiset herrakerhot alkaa Suomessa pikkuhiljaa murentua. Paitsi yksi paikka, siis pörssiklubi, sinne ei naisia päästetä. Muuta kuin silmän ruuaksi, näin kommentoitiin eilen Yle Uutisissa. Miltä kuulostaa se? Tuo kuulostaa erikoiselta, ainakin 2012 vuoden Suomessa. Että ehkä nämä menneisyyden jäänteet tulevat joskus poistumaan. Missä on sovinismi tällä hetkellä Suomessa? Ei ainakaan tuollaisissa paikoissa, koska toinen tarkoittaa sitä, että sitä ei enää ole, kun sille naureskellaan. Niin. No siis esimerkiksi ihan oikeusjärjestelmässä on, siis voi sanoa, että on sovinismia siinä mielessä, että tämmöiset sukupuolittuneet rikokset, joihin liittyy jollain tavalla sukupuoli, niin niissä on aika hankala saada tuomioita. Mm. Talousrikoksista saa tuomioita aika hyvin ja sitten taas puolestaan seksuaalirikoksissa tuomioiden saaminen on hyvin hankalaa, vaikka uhri on todella paskana. Niinpä. Siis mieluummin varmaan sitä tulisi esimerkiksi ryöstetyksi kuin tapetuksi. Niin. Ja ryöstöstä, kyllä. Jos se on tämmöinen talousrikos, niin sitten voi saada aika kovankin tuomio. Sano nyt, mä oon tässä pohdittu tätä Ilkka Kanervaa, hänen uransa eessä taas, niin mitä mieltä sä oot Ilkasta? Miten sitä pitäisi lähestyä? Siis Ilkkahan on, pidän siis Ilkkaa taitavana poliitikkona, lukunottamatta sitten näitä hänen kevätkolariaan, kuten hän itse on nimittänyt tapausta, niin pidän häntä taitavana poliitikkona ja hänhän oli siis hyvä ulkoministeri, koska hän on sosiaalisesti lahjakas. Tosin niin kuin aika moni muu suomalainen poliitikko. Niin, ja sitä paitsi hän sai niinku välit jenkkeihinkin hyviksi. No aivan, että sen takia on aika ikävä. Ja sitten täytyy sanoa, että ihan niin kuin, se on parempi ulkoministeri kuin Erkki Tuomioja? No kyllä se itse asiassa oli. Okay. Tähän on hieno päättää. Me saatiin kuitenkin jotain myönteistä Ilkka Kanervalle tämmöisenä ikävänä päivänä. Hän on siis Sofioksessa myös parempi ulkoministeri kuin Erkki Tuomioja. Joo. Niin. Kiitoksia. Huomenna Mark Levengood ja me jatketaan silloin. Katsokaa myös silloin. Ja tänään kello 22.30 Uusitana Voisella. Kiitos.